keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Maanantaina mansikka, tiistaina tikkari, keskiviikkona ketsuppi, torstaina tomaatti, perjantaina peruna, lauantaina lanttu, sunnuntaina soppa valmistuu, hyvältä maistuu. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Maanantaina mansikka, tiistaina tikkari, keskiviikkona ketsuppi, torstaina tomaatti, perjantaina peruna, lauantaina lanttu, sunnuntaina soppa valmistuu, hyvältä maistuu. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai.